Tänään me pelataan Robloxista tässä Murder Mysteryä. Missä se onkaan tossa? Meillä ei oo siis tässä nyt mitään haasteita, että me pelataan nyt vaan ihan normaalisti. Tai no meillä on jotkut haasteet. Ei tarvii. Mut joo, pelataan. Ja yritetään, täällä on yksi haaste. Mä oon jo päättänyt tän jo ajat sitten. Mä unohdin vaan äsken sanoa, mun näyttää mennä taas tummaksi. Nyt ei taida mennä, mut siis niin, että me yritetään tehdä tradeja paljon, koska minä haluan uudet välineet. Eli siinä on babas. Okei. Missä mun murderer? Mä haluan niinku tietää, koska toi seriffi on tossa valmiina ampumaan sen. Nyt mä näen, se on toi musta ihminen. Se tappoi sen, mutta onko se camper? Meidän servulla on camper. Joo. Okei, eli siis meidän tavarat näyttää tällä hetkellä täältä. Ei. Katsotaan, miltä ne näyttää myöhemmin. Odotetaan, että roundi loppuu. Täällä on alkamassa roundi ja minä olen Innocent. No olipa nyt taas kivaa. Tästä muistatte ne mun aseet. Jos me hypätään, mä näytän teille täällä yhden piilopaikan. Eli jos te menette tänne, jos te olette siis piiloutujia, niin olkaa siis... No, täällä on nyt tää pahvilaatikkohuone. Sitten sä voit tänne tietokonehuoneeseen. Sitten tässä on portaat. Siinä kun menet ylös, täälläkin on tällaisia pieniä laatikoita. Mutta tossa on tolleen lauta. Saatan miettiä, mitä se menee päin. No näin siihen käy. Se kaatuu. Tässä on tällainen pikku ovi, mistä tietääkseni pääse pois minnekään. Mutta täällä on tällainen pikkuinen huone. Tällainen pikkuhuone varmaan. Me käydään katsomassa, että onko pyssy missään. Onko täällä hamburgia? Tapahtuu jossain aikaa. Saamusakin. Missään. Nyt muuten seriffi läpi. Toi on As pitää tietää. Miksi mä en sitä päin, jos mä tiesin? Ihan sama. No jatketaan pelaamisia. Miksi mun käsi menee noin oudon? Sit kun mä saan 400 rapua, paljon se tarvii päälle. 75. Niin eli... Kyllä mä saan voin käyttää tossa mun 100 vähän. Mut vaan vähän. Mut joo. Eli 75 mä tarvin sen päälle vielä. Eli mä säästän nois mun 110. Ui, mä säikähdin. Joo, mut siis... Joo. Eli ei siinä mitään. Ja katsotaan mappi. Tää on jotenkin uusi tavallaan, uusi mappi mulle. Mut joo. Mitä tää nyt laittaa jotain isoa tekstiä? Sitten kun me kuollaan ja me nähdään jos jotain muitakin, niin sitten pyydetään treidaamaan. Innocent. Mun mielestä meistä voisi tulla kyllä hero, eli hero. No niin, päästäänkö me nyt tästä pois? Otkaas hetki. No niin. Tää yksi paikka on pyörinyt aika kauankin mun luona jo. Että... Lähdetäänkö jahtaamaan? Hei! Täällä on varmaan aika monikin lopussa. Onhan tää puolet pelaajista. Lähdetään vaikka
ensimmäisenä tätä. No, otetaan heti. No. Olisiko jotain? Jalkaako mikä toi oli? No haluatko sitten Glowiniin jotain? Käy toi mulle. Oh my god. Yes. Siis mä oon aina halunnut ton jotain sille. En ees, mut me on toi Balloons. Me yritetään siis saada meidän inventory sellaiseksi, että täällä ois noita niinku, jos on punainen, ois kyllä kotlikin hienoa, eli se liikkialusta. Mä oon usein mieltä, siis Mordiareer, mut nyt ei kyllä onni potkassu. Anteeksi, mitä? Eihän minulle sanoa tehdä. Otetaan tappaa joku. Se teki ton ihan tahalleen. Tuossa oli siis toi mun asu. No niin. Nyt minä olen taas täällä, mutta... Okei. Ne ei taida tajua kukaan muuta. Onks kukaan kuollut muu kuin minä? Ei ole. Nytkö joku olisi nähnyt ton? Läpisi hauskaa sekin olisi ollut. Hei, ihan oikeesti. Miten? Kaikki on kuollut sitä. Yhdessä voisi ottaa sitten. Typpää trade. Trade. Sitten katsotaan miten nyt löytyy. Profiili. Blossom. En sulta. Sunny. Sitten noi stickers, ne on ihan sika siistit. Oikeasti, ne on vaan ihan sika siistit. No niin hienos. Se mun on pakko saada tollaset. Pitääpä sitä tyttöä sitten jossain vaiheessa tradea, sit kun se on kuollut. Joten joo, sit olisi hyvä aika. No niin, eli... Okei, mä en tiedä, missä tapahtuu. Mä en tiedä vieläkään kukaan Mordiareer, kukaan mikä ja mikä on mä. Tässä mä en paikoille. Kun mennään sitten kuoleta. Mordiareer alkoi tappaa kaikki. Missä on kaikki? Näin Mordiareerin. Okei, nyt en nopeasti. Mäkin ollut täällä. Missä on hyvää viinaa, tiedättekö te? Okei, kiitos muuten kaikille. Meillä on jo 10 enää.
sitä kuollutta. Kuka oli se? No, en mä tiedä, on se nyt aika hyvä liikunta, että tätä tajua tämänkin emosen. Eiks toi musta poika ollut just 2 sekuntia sit tossa? I don't know. Okei. Okay. Aika loppuu ja joo. Minä voitin, koska olin innokent. Ja niin olisi. Hotelli on kyllä ihan joku muu kuin innokent. Sillä mä oon innokent, mun musta tulee hero. Tai mä oon seriffi tai mä oon murder. Siis mä oon aina halunnut sellaisen pelimuodon, jossa se feitsi ja pyssy piilotetaan jonne. Siis se olisi vaan niin kiva. Auttakaa minua. Hei, miten mä oon aina innokent? Okei, minä kuolin tuolle pikkuotokölle. Kuinka moni on nyt kuollut? Sinä olla kuollut. Mitä sulta löytyy? Mitä sulta löytyy profiilista? En tiedä. Pitäisi listaradea. Hei, hyväksy. Mä en katso sen inventoria tarkalleen. Mä oon nähnyt toimuutus nää klassikot. Näettekö mitä se on klassikista? Et banaani. Ei. Lähde pois. Oikeesti. Joo, tää vika roundi, minkä me pelaan. Vika roundi, mitä me pelataan. Ollaan murderer. Jee! Jos me esitetään, ei esitetä kuolta. Who's the sheriff? He's girl. Good boy. Nyt fucking ilman kämperiksi. Nyt kun yritän katsotaan tietenkin tänne taakse. Onks mä kämper? Ihan sama, no mennään. Okei, jos me edetään tästä, niin otetaan. Ja tiedät, sit tulee tuolta. Yes! Minä voitin. Minä voitin. Minä voitin. Minä voitin. Minä voitin. Minä voitin vikan roundin ja joo. Kiitos kun katsoit tämän videon. Likea tätä videoa ja niin poispäin. Moikka!